Today I'm going to be watching more Finnish comedy, and this is from a show I've seen a clip from before a couple of weeks ago. It's called Ihmisten Puoli, and this is called Alcoholism. So a lot of people told me this was like one of their favourite political satire shows. I've been watching a lot of Kumeli, but this one has a lot of good reviews in the comments. So tell me if you've seen this one before, tell me what you think about the show itself, and keep recommending more videos. No niin, mennään eteenpäin. Viikolla julkaistun tutkimuksen mukaan yli 500 000 suomalaista juo liikaa alkoholia. Eli millä toimilla me saisimme suomalaisten alkoholin käytön kuriin? Ja Topi Petteri alustaa. Niin, kyllä minusta tässä taas mennään käärme edellä perseeseen. Että ongelmahan ei ole se, että niitä rajoitteita on liian vähän, vaan että niitä on liikaa. Liikaa? Kyllä, mehän suomalainen ikinä opi ottamaan vastuuta juomisestaan, kun häntä kontrolloidaan. Siis kyllä mä olen ihan samaa mieltä. Meidän Jusu 7V, niin minä en kiellä häneltä koskaan mitään. Et kiellä mitään? No. Kato, ennen pitkään hän oppii virheistään. Eli sitä saa syödä niin paljon karkkia kuin haluaa? Kyllä, kyllä, kyllä. Ja kauanko hän on saanut syödä niin paljon karkkia kuin haluaa? Koko ikänsä. Ja kuinka paljon tämä Jusu 7V painaa? No onneksi Jusulla ei ole mitään ulkonäköpaineita, mikä minusta on kyllä todella nyt positiivista. Palataakseni Jususta alkoholiin, niin minä en oikein ymmärrä, että miten rajoitusten kieltäminen vähentäisi juomista. No kyllä vähentää. Siis katsokaa esimerkiksi ranskalaisia tai italialaisia. Siellä viina ei ole tabu ja sitä saa ympäri vuorokauden. Niin saa ja se on mahtavaa. He juovat sivistyneesti, eivät oksena örvellä, eivätkä tappele. Suomessa taas viinaan sisältyy tabuja. Ainakin minun viinaan sisältyy välillä tabuja, jos pääsen myöhään töistä ja haluan päästä samalle tasolle kännissä kuin kaverit. Että koska valtio kieltää, niin juodaan ihan vaan kiusalla. Kyllä! Jos Matti Vanhanen ilmoittaisi, että hän toivoo, että kansa rupeaisi juomaan enemmän, niin minä lopettaisin saman tien koko viinanjuonnin. Mutta toisaalta onko tuo nyt ihan loogista? No, tässä maassa ajetaan myös ihan liikaa ylinopeutta. Että poistuisiko se ongelma, jos poistettaisiin kaikki nopeusrajoitukset? Kyllä. Poistuisi! Totta, laita se sinne! Kyllä, kyllä. Lähtäisi kaikki hohto lähti kaalaan. Voiko meidän puolueemme ihmiskuva olla sellainen, että ihmiset ovat kuin lapsia, joita pitää hallita tällaisella kotikutoisella käänteispsykologialla? Kyllä! Ihminen on pohjimmiltaan tyhmä. Ja sen takia sille pitää antaa hirveästi vapauksia, että viisastuu. Mutta voisiko se toimia toisinkin päin? Että jos kiellettäisiin ihmisiltä asioita, joita niiden halutaan tekevän. Niin, että ne tekisi niinku kiukusta niihin kieltoihin. Niin. No esimerkiksi lenkkeily. Jos kiellettäisiin lenkkeily, niin jopa olisi nämä sohvaperunat siellä joka yö salaa lenkkeilemässä sakon uhallakin. Siellä läskit liikkuisivat. Enää kyllä tuota osta. Emmehän nyt voi ihmisiltä kuntoilua kieltää. Kyllä, kyllä. Otetaan nyt esimerkiksi tapaus Hannes. Niin hänhän ei omista lenkkikenkiä. Ei siis kerta kaikkiaan. Enkä ole. Mutta jos se asia kiellettäisiin sinulta, niin etkö menisi? No, en menisi. Mä olisin oikein iloinen siitä. Olisit vain? Kyllä. Vaikka sinulta otettaisiin se oikeus pois. Niin. Kyllä, siihen vaan. Niin, kuten näet, niin noin köykäinen käänteispsykologia ei tietenkään toimi. Että vaikka siellä lenkkipolun varressa seisosi vartija, että sanoisi, että sinullahan ei ole mitään asiaa. No, aivan sama. Ihan hyvin menisi näin. Vaikka minä siellä freesinä lenkkeilisin ja sinua ei sinne päästettäisiin. No mitä sinä siellä sitten lenkkeilisit? No koska minulla olisi oikeus lenkkeillä. Miksi sinulla olisi oikeus? Koska se oikeus olisi vain hoikilla ihmisillä. Kuka määrittää, kuka on hoika? Kokoomus. Mitä? Nyt tämä menee ihan nauttimaksi. Miten se millä perusteella kokoomuksen määrittää? Kokoomuksen määrittää. Hei, kuule, minä lenkkeilen just silloin, kun mä haluan. Siihen ei mikään kokoomuksen kataiset sano yhtään mitään. Juuri, ihan selvä. Niin. Juuri näin. Eli noin vaan Hannes jo halaa ja lenkkipolulle. Eli ei riitä, että se asia kielletään, vaan se kielletään juuri niiltä taholta, joiden halutaan sitä asiaa tekevän. Eli puolueemme ihmiskuva syvenee edelleen ja on nyt se, että ihmistä pitää hallita paitsi käänteispsykologialla myös hänen oikeustajua loukkaamalla. Ja rappukäytäviin kuseminen pakolliseksi, niin loppuu paha sekin. Ei lopu minulta. Epäilemättä ei. Siis nyt ystävät rakkaat, tämä lähtee aivan lapasesta, eiks niin? Että mekö vaaditaan alkoholirajoitusten poistamista, jotta ihmiset menettäisivät halunsa juoda alkoholia? Kyllä, niin. Tai että me kiellämme lenkkeilyn, jotta ihmiset innostuisivat kuntoilemaan. No, nyt Tapsa, oikeesti, täällä valitsee niin hyvä konsensus, että kannattaisi suostua ihan omaa aloitteesti. Muuten mä joudun taas huutamaan sinulle, ja se on sitten noloa sinulle, kun sä kuitenkin heti taivit. Ja kukahan äänestää puoluetta, joka kieltää ihmisiltä kuntoilemaan? No eikä sillä ole mitään väliä, kun kukaan ihminen äänestää muutenkaan. Paitsi jos me kiellämme äänestämisenkin, niin jopa ovat jonossa äänestämässä. Aivan tosi. Nyt, hei! Siis miksi me saman tien kiellä elämistä? Ei ole yhtä hullumpi idea tuoka, kun ajatellaan, miten paljon meillä on oikeasti täällä itsemurhia tässä maassa. Eli. Niin kyllä, siinä moni silloilla asiaa pohtivani niin jättäisi ihan kiusallaan systeemille siis kaikista järjettömistä, suuruuden hulluista ja debileistä ehdotuksista, mitä tässä huoneessa on ikinä heitetty, niin tämä on kyllä kaiken huippu.
Ja minä en missään, Tapsa! Ja ihmisten puolue on tänään päättänyt seuraavaa. Ja puolueemme kieltää ihmisiltä urheilun, äänestämisen ja elämän, mutta antaa heille täydet vapaudet juoda viinaa, virtsata rappukäytäviin ja ajaa autoa kuinka kovaa haluavat, siinä uskossa, että kypsymme siinä kansakuntana. No niin, mennä! That was excellent, man. That's very, very good. I like the dynamics between all the characters, like we see here. Like, you've got all these the people here on the edges of the table, all these mental ideas, but the leader just trying to keep everything straight, but he's finding it impossible to do. I really like the concept of this show. Again, like I mentioned on the previous video for Camellia, one of my favourite things is political satire, so this type of show... It's something I would definitely love to see, like the full season of it. I don't know how easy it will be to find with English subtitles, but the clips I'm seeing so far, it looks like a great show. I can really see why so many people like it. That one as well, like, as much as they're saying crazy, what may be considered to be crazy things, like let them basically do what they want, deny them the ability to do things that are good for them. A lot of people in countries do have that mentality, very anti-establishment. I'm from the UK. British people definitely have that. Tell British people don't do something, they're probably going to try and do it. Tell them not to do something, they'll try and do it. Yeah, man, it's like... Some people just have that mentality. So I can actually see where they're coming from in a way. I guess Finnish people are a bit more sensible than British people, so probably wouldn't follow that. But it's an interesting idea. Tell me what you think about this one and keep recommending more Finnish comedy, Finnish videos. Thanks.